Tässä on Matti. Tässä on Teppo. Teppo lähtee valmennuskurssille. Matti viihtyy yksin kotona ja opiskelee. Teppo lähtee jälleen valmennuskurssille. Matti urheilee. Matti on töissä. Hän opiskelee sitten illemmalla ja jälleen Teppo lähtee valmennuskurssille. Ja Teppo lähtee valmennuskurssille. Matti kokkaa hernerokkaa. Teppo lähtee minnekäs muuallekaan kuin valmennuskurssille. Matti söi torstaina hernerokkaa. Virtuan valmennuskurssilla pystyt opiskelemaan tehokkaasti ajasta ja paikasta riippumatta. Videot ja harjoitukset voit katsoa aina uudestaan. Virtuan valmennuskurssit ovat edullisempia kuin perinteiset valmennuskurssit. Opiskeluympäristö on yksinkertainen ja erittäin helppokäyttöinen. Valmennuskurssit verkossa virtua.fi